Postgame-haastattelussa tänään Rokille 3 maalia viimeistellyt Olli-Matti Järvelä. IPK kampesi voitolla kisassa tiukan pelin päätteeksi 5-4. Mitkä fiilikset jäi pelistä? No, huonot fiilikset siinä mielessä, että voittoja tässä tarvitaan. Että siinä oli itsellä vielä jatkoilla paikka ratkaista peliä, mutta ei hyvät fiilikset siinä. Toinen erä vähän meille kostautui. Kaveri teki siinä maalit ja huonot fiilikset. Millaisin miettein lähdette hakemaan kauden avausvoittoa Ketterästä perjantain kotiottelussa Lappi-areenalla? No, saman työn kautta mitä on tässä ollut, että hyvin tehty töitä, mutta ei ole voittoja tullut tarpeeksi, että työn kautta, ja kyllä ne maalitkin sieltä sitten tulee. Pelit jatkuvat maajoukkuetauon jälkeen kovilla kamppailuilla Keupaa, Tutoa ja Kiekko-Vantaata vastaan. Kuinka hyvään saumaan ensi viikon tauko tulee? No, en mä tiedä, tuleeko se hyvään saumaan, että tässä on maajoukkuetauko ollut aikaisemminkin, mutta kyllä se lepo aina kelepaa, mutta kyllä me reenataan siinä tauonkin aikana, että kovat pelit olisivat tulossa, että niihin pitää olla valmis. Mitä tavoitteita sinulla itselläsi on vielä loppukaudelle? Auttaa joukkoa, että totta kai voittaa noita pelejä, että tuossa tänäänkin olisi ollut mahdollista ratkaista tuo peli, mutta ei onnistunut, ja kovalla työllä ja sitten ratkaista noita pelejä, niin eiköhän se auta sitten loppukaudessa. Mitä terveisiä haluaisit lähettää perjantaina paikan päälle saapuvalle kotiyleisölle? Tulkaahan katsoa, että silloin otetaan voittoja. Ei muuta kuin kiitoksia Aslulle ja tsemppiä perjantaina. Kiitos.